sillä välin alustaa hieman kappaleen tarinaa, koska mulla ei oo Madonna headsettiä tällä hetkellä päässä. Onks tää stamina? Tällaisella hetkellä. No siis tää on tää juttu, että kun on niinku se saatana ja sit kun se sanoo jotain, niin sit se biisin nimi on niinku, että koska saatana sanoo niin!